No niin, äsken oli peli sitten Olga Kanani vasta. Miltä se tuntui? No jää harmittaa, että mä en saanut sitä kolmanteen erää. Että se eka erä oli tosi huono, sitten se toka oli vähän parempaa ja pääsin siihen peliin vähän paremmin mukaan. Et tietenkin harmittaa, mutta ihan hyvä kokemus. Mitä sä tykkäät pelata täällä Energia-areenalla? No, jos ihan rehellisiä olen, mä tykkään palata kotiyleisön edessä. On kuitenkin tietyllä tavalla jotenkin ottaa siitä enemmän paineita. Sitten se on ihan eri tulla tänne kisoihin, kun jos on jossain ulkomaan kisoihin, niin saa aika paljon olla rauhassa ja tietenkin puhuu vähän tuttujen kanssa, mutta mä oon kuitenkin reissannut niin paljon yksin, niin mä oon tottunut siihen, sit kun tulee tänne, niin sitten aina niin paljon ihmisiä, kenen kanssa pitää puhua. Ja kaikki haluaa ne, eikä siinä mitään, se on tosi kivaa. Mutta sitten tavallaan niin sit se vie vähän sitä keskittymistä myös. Mutta on se ihan kiva tulla tänne kotiin pelaan, nähdä tuttu ihmisiä. Sitä tarvitsee myös, kun tuolla maailmalla reissaa, niin se on hyvä olla kotona. No minkälaista on nyt sitten loppukevään suunnitelma? No, mulla on vähän koulujuttuja, mitä mun pitää tehdä. Sitten nyt tulee kuukauden tauko, mä en vaan treenata. Ja sit alkaa olympialaiskarsinnat toukokuussa, niin nyt mä en niinku valmistaudu niihin. Ja näin. Et se on niinku sit seuraava juttu. Okei, kiitos. Mä nyt sen ja olympialaiskarsinnat. Kiitos.